Tällä kertaa meillä olisi haastateltavana suomalainen naislegenda, Älymystö, kaksi edustajaa. Terve, ketä te olette? Niin, tässä on Vuorensola. Mä oon vokaaliosastoa hoitanut Älymystössä vuodesta 2002 lähtien. Ja Paalanen, soitinosastoa Älymystössä vuodesta 2003 ehkä, 2004, joo. Nuorempia jäseniä, niin myöhäisempää Älymystöä. Juniori. Niin. Lähdetään saman tien katsojille vaikeimmasta asiasta liikkeelle, eli mikä on Älymystö? No se on ehkä semmoinen prosessi, mitä me ollaan koettu selvittää tässä muutamien vuosien aikana, vuodesta 2002 lähtien, että se on jonkunlainen mielimaisema, mikä herra Haapasella, joka valitettavasti ei paikan päällä, niin on kuupassansa, ja me koitetaan sitä parhaan mukaan toteuttaa tavalla tai toisella. Ja se vie aika mielenkiintoisiin ympäristöihin ja mielentiloihin. Joo, se mikä mun mielestä siinä on mielenkiintoista on se, että meitä on kuitenkin 5 aika erilaista tyyppiä. Ja nämä vaikutteet törmää aika kummallisilla vektoreilla. Ja sitten tulokset on vähän tosiaan sellaisia, että tämä on tällainen prosessi, että me koitetaan itsekin keksiä, että mitä helvettiä me nyt ollaan oikeastaan tekemässä. Ei olla vielä keksitty. Mä luulen, että siinä päivänä se keksitään, niin todennäköisesti sillä päivänä myös Älymystö lopettaa olemassaolonsa. Eli toivotaan, että ihan saman tien. Ihmiset on tuntunut keksimään kuitenkin, että te kuulostatte meteliltä ja te kuulostatte sellaiselta amerikkalaiselta projektilta kuin GGFO, eli Global Genocide Forgets Heaven. Mitä mieltä olette tällaisista vertauksista? Vertaukset kuuluu tietysti kaikkeen mahdolliseen luovaan esittävään tai tavalla tai toisella luovaan taiteeseen. Ja ihmiset saa rakentaa niitä millä tavalla hyvänsä, kunhan pitävät huolen, että ne eivät rajoita tekijöiden tai yleisön ilmaisua siinä tapauksessa, kun mennään niistä vertauksista ulkopuolelle. Eli kyllähän me ollaan lähdetty varmaan liikkeelle siinä joskus Ilden kanssa, Haapasen kanssa lähdettiin sitten rakentamaan semmoisella ajatuksella, että GGF on hieno bändi, harmi, että tällaisia ei ole enemmän. Meillä voisi olla jotain tälle rintamalle annettavaa, mutta sitten kun sitä kuuntelee, niin kuin, mitä enemmän me tehdään tuota musiikkia, niin sitä jotenkin vähemmän se myös kuulostaa suoraan GGFltä ja enemmän löytää jotain semmoista, minkälaista. Mä en ihan suoraan muista tai osaa sanoa, että mikä on se lähempi vertaus, mutta ei se niin kuin huonoin asia myöskään ole. Se on helvetin hyvä bändi, kyllähän semmoiseen tietysti mieluusti ottaa vertauskuvan. Nämä vertaukset ainakin musta vähän mielenkiintoisia, koska tällaisena soitin- ja sävellyspuolen tyyppinä, niin kun mä itse olen henkilökohtaisesti kuullut yhden ainoan kappaleen GGFOta elämässäni, niin no, jos se kuulostaa joltain, niin mikä siinä? Ei mun mitään sitä vastaan ole, mutta en osaa oikeastaan sen enempää kommentoida asiaa. Niin, no, että tuntuu olevan. Sama, että se on noissa, aina niitä tulee sitten, että te olette niin kuin tämä ja tämä bändi, ja suurimmassa tapauksessa niistä bändeistä ei ole koskaan kuullut sitä, vaan nyökyttelee varmaan sitten niin. No nyt kun päästiin tuohon soitipuoleen, niin mitä te olette päätyneet niin kuin nimenomaan siihen instrumentaatioon, mikä teillä on nykyään? Teillä on niin kuin termini ja selloa ja kaikenlaista muuta jännää lavalla. Miksi just ne? Tämä on aika satunnaisotantaa mun mielestä, että me törmätään tietynlaisiin muusikkoihin ja sitten huomataan, että niillä voisi olla jotain annettavaa tälle projektille ja sen jälkeen me koitetaan löytää niille jonkinlainen tila siinä, niin kuin, siinä maisemassa. Ja sitten no, soittimet on sitten mitä on. Se on tavallaan ihan totta kyllä ja niin kuin jotenkin Älymystö on enemmän niin kuin mielentila kuin bändi siinä suhteessa, niin se on enemmänkin lähtee siitä, että löytyy tyyppejä, jotka nyt sattuu istumaan samaan mielentilaan ja sitten miettii, että mitä te oikein osaisitte tehdä. Ja sitten käy ilmi, että mä nyt satun soittamaan selloammatikseni tai on aina halunnut rakentaa terminin, niin sitten vähän niin kuin sen mukaan rakennetaan sitä. Ja et siinä on vaan niin kuin muutamat tavallaan pääelementit, mitkä siinä sitten on olemassa, mutta niin kuin tietysti nuo vokaalit ja koneet on aika luonteva, mutta kyllä ne kiinnostavat elementit. Tietysti myöskin on se, että onhan se niin kuin jännä tehdä erilaisia uusia ääniä, mutta ei sekään saa olla tietysti itse tarkoituksellista. Uudesta puheen ollen, teidän toi viimeisin albumi, Atomgrad, tuli joskus tuossa vuonna 2007 taisi olla. Milloin teillä on tulossa seuraava julkaisu? Rauha kiire. Yksi hyvä levy tehtiin, täytyy nyt heti olla rakentamassa uutta. Ei, kyllä me ollaan mietitty aika pitkään sitä. Tuossa oli... meillä on ollut siis erilaisia EP-julkaisuja, ollaan tehty sitä sun tätä, mutta siis varsinaisia pääjulkaisuja meillä on tuon Atomgradin, joka on ilmestynyt siis vuonna 2007. Niin sen jälkeen ei ole ollut ihan hiljan
Ja varmaan niin kuin keskustelut on ollut aina jos mä kävin itse pyöräyttäen yhden leffan pihalle tuossa välissä, niin se vei aika paljon aikaa, sitten ei oikein löydetty sellaista hyvää hetkeä. Ja sitten vähän niin kuin kaikilla oli sitä sun tätä, mutta sitten tänä vuonna päätettiin, että nyt perkele loppuu tämä satanan tussuttelu. Ja lähdettiin kasaamaan yhteen silleen, että me ollaan nyt tässä mietitty tosi pitkään sitä, että me halutaan tehdä uusi levy. Nyt oikeasti lähdetään tekemään sen eteen jotain. Ja aloitettiin crowdfunding-kampanja sen ympärille, lähdettiin luomaan sitä toraa, että minkälainen, mikä tämä meidän niin kuin uusi soundi on. Ja pikkuhiljaa se on ruvennut tulemaan tosi inspiroivaa ja tosi mielenkiintoisia juttuja, mikä tuntuu vievän niin kuin ihan uuteen suuntaan taas sitä bändiä. Se tuntuu tosi niin kuin elähdyttävältä. Onko se oikein sanoa? Onko se positiivinen sana? Elähdyttävä. Elähtänyt on huono asia, mutta elähdyttävä on jotenkin hyvä asia. Joo, mutta se mitä tästä uudesta matskusta on tähän mennessä tullut kuultua, niin kieltämättä se vie meitä vähän uuteen suuntaan. Mutta voisi ehkä sanoa, että se itse asiassa vie meitä ehkä vähän lähemmäs jopa semmoista popmusiikkia, mitä he sitten meidän yhteydessä tarkoittaakaan. Mutta meillä on ihan niin kuin se on kertosäkeitä ja kaikkea. Mieti. Järkytys. Joo, populaarimusiikkia nyt on kuitenkin se ainoa relevantti asia maailmassa ja sitä kohti mennään. Eli ei nyt ihan vielä olla tekemässä biisejä tuonne suomirap-skeneen, mutta mutta sanotaan, että niin kuin jotenkin se muoto on ehkä vähän enemmän mukana tässä. Ja se tuntuu tosi hyvältä, koska niin paljon kuin mä rakastan älymystön kanssa tekemistä, niin se on aina välillä vähän semmoista että niin kuin se muodon hakeminen on haastavaa. Ja nyt tuntuu, että se tulee ehkä vähän luontevammin. Kai se on pelkästään sen takia, kun on tehnyt niin paljon hommia. Ja toinen, mikä tuossa on kiinnostavaa, on se, että mulla on itsellä toinen hanke vetämässä tällä hetkellä. Se on Viihteen uusi Aalto-niminen bändi, missä taas niin kuin tehdään hyvin eri tavalla musiikkia. Eli me aloitettiin tämän vuoden alussa, me julkaistaan 13 pitkäsoittoa tämän vuoden aikana. Ja, eli kerran kuukaudessa tulee yksi pitkäsoitto pihalle. Ja kaikki levytykset tehdään 4 tunnin sessioissa yhtenä päivänä per kuukausi. Täysin improvisointua, noise, huuto, punkki, industrial, ambient, LSD, muuta paskaa. Se on niin täysin silleen muodotonta. Et sinänsä mä oon tosi iloinen siitä, että nyt niin kuin älymystön kanssa pääsee rakentamaan sitä muotoa. Ja tavallaan aina on päässyt, mutta nyt vielä ehkä vielä enemmän kuin. Kuulostaa kyllä tosi hienolta, että pitää tutkia sit jossain vaiheessa projektia. Muoto on keikkoystävällistä ja te olette päässeetkin keikkailemaan aika hyvin niin kuin suomalaiseksi pieneksi noiseprojektiksi. Te olette päässeet kertomaan muuallakin kuin Suomessa. Miten te olette onnistunut siinä? Se on herra Haapasen aikaan saanut sitä aika paljon. Että se on kiertänyt ja roikkunut kaiken maailman klubit läpi ja tuntee aika hyvin sitä jengiä. Ja kyllähän niin kuin keikkaa järjestyy. Että se on kysymys siitä, että usein se on myös vähän niin kuin viitseleisyys kysymys, että ketkä jaksaa lähteä. Sitten, kun se on aika tuskainen prosessi lähteä jonnekin Baltiaan. Mutta me ollaan aika hyvin kikseen saatu aina, ollaan tykätty rundaamisesta, mutta aika paljon se on niinku suhteiden kanssa tekemistä, että eihän niissä niinku rahaa liiku hyvä jos sen verran, että niinku reissukulut saa kasaan, mutta joka tapauksessa jotain kuitenkin. Joo, yksi asia, mikä siinä on tietysti auttanut, on se, että me ollaan tehty hirveästi bändivaihtoa sitten kanssa Baltian kanssa, että ollaan tuotu sitten, tai etenkin herra Haapanen on tuonut Baltiasta bändejä tänne rundaamaan. Nyt on Tamperetta käyty ja Helsinkiä ja Turkua. Muistaakseni, olisi jossain muuallakin Jyväskylässä ehkä. Siinä on ollut joku tämmöinen Jyväskylä. Joo, mutta kuitenkin, että niin kuin tämä toimii molempiin suuntiin, tämä kulttuurivaihto. Näissähän se tietysti on tämmöisessä pienemmässä pienikokoisilla bändillä se on aina se, että pitää kuitenkin olla tavalla tai toisella niin kuin edullinen se reissu, että jos autolla pääsee, niin se on mahdollista. Tänne Suomeen autolla pääseminen on itse asiassa vähän eri juttu kuin jos asut jossain Saksassa, niin periaatteessa mistä vaan pääsee autolla, jos jaksaa sen 9 tuntia ajaa, mutta Suomessa se on täytyy melkein väkisin ylittää tuo rapakko jollain vehkeellä, niin se jo tuo jonkun verran kustannuksia lisää ja lisää säätöä. Sen takia se on vähän haastavampaa suomalaisten bändien kanssa lähteä taas tuosta ylittää niin kuin neuvosto Venäjän puolella, niin siinä on omat säätönsä myös. Joo. Te keikkailitte Infektiossa viimeksi tuossa viime vuoden helmikuussa, kun se oli. Mä en itsekään mennä muistaa. Mulla ainakin oli ihan älyttömän hauskaa, mutta mitäs teillä? Mitä te tykkäsitte siitä ja mitä te odotatte teidän seuraavalta Infektio-keikalta? Minusta oli oikeastaan aika hieno paikka vetää tämmöinen, se oli oikeastaan meidän 10-vuotisjuhlakonsertti. Tämä oli tosi otollinen paikka ja otollinen yleisö silleen, että
on tullut soitettua hirvittävän paljon huonommissa paikoissa, ja tämä menee kyllä ehdottomasti kärkikastiin siellä, niin kuin oltiin siellä Baltia-tasolla oikeastaan. Joo, se on. Tässä oli niin kuin poikkeuksellisen semmoinen, että juuri oikeanlainen yleisö, just oikeanlainen niin kuin tila oikein mitoitettu, tosi hyvä meininki, tosi hyvin hoidettu kaikki asiat, niin jotenkin näillä elementeillä, jos me oltaisiin myös sitten se keikka, niin sitten oltaisiin saatu kyllä syyttää itseämme. Että kyllä se oli, niin kuin, se oli helvetin hyvä keikka ja siitä jäi tosi hyvä fiilis. Ja tosiaan se oli just kuukautta ennen, tai siis muutamaa viikkoa ennen mun leffan julkaisu, että sen jälkeen se olikin viimeinen keikka, mitä me ollaan tehty sen jälkeen. Että nyt me ollaan niin kuin vuoden verran kaikki pyörinyt ympäri maailmaa siellä täällä. Että nyt on tosi hieno päästä takaisin keikkalavoille ja aloittaa se nimenomaan täältä Infektosta. Joku voisi sanoa tätä elliptiseksi kerronnaksi. Okei, viimeinen kysymys vielä. Missä vaiheessa te lopetatte ne teidän säälittävät niin sanotut oikeat työt ja keskitytte siihen, missä liikkuu oikeasti eniten naisia ja rahaa, eli suomalaiseen ugenoiseen ihan kokonaan? Kyllä mä oon miettinyt sitä monta kertaa tuolla, kun jossain pyörii noissa paikoissa, että mitä hemmetin järkeä tässä. Että hauskempahan se olisi oikeasti olla täällä jossain niin kuin kiven alla soittamassa, mutta vielä täytyy jonkun verran tässä tehdä niin kuin pohjamasseja, että uskaltaa ihan hypätä tyhjän päälle siinä hommassa, mutta olisi se unelma. Ja sanon sen suoraan, että se on aina ollut, uskokaa tai älkää, se on aina ollut mulla se number one unelma, että mä haluaisin nimenomaan olla rockistar, enkä mikään typerä elokuvan tekijä. Heittäytyisit kerrankin tekemään jotain, sitten vaan silleen niin kuin tyhjän päälle. Tiedätkö, tämä on tällainen prosessi, ja se niin kuin tyhjästä synny. Anyway, joo, kyllä se jonain päivä. Okei, paljon kiitoksia.